nyt on vissiin ihan hotelle löydetty. Etupiha on aika pitkä. Huippulahde. Yhdistävää. Tultiin sisällä. Joo, siisti olla. Mitä vitsi. Mä ois odottanut. Ja joo. On nyt se miesemmäisiä. Ihan jees vissiin. Joo, elikkä se erittäin laski sormi pois tieltä. Tulin tosiaan tässä informationissa. Sen kun meillä on all inclusiveit, niin rannakki tulee. Jostain... Okei. Jostain syystä tosiaan saa nähdä väärisen kuin äiti, koska olen alaikäinen. Otto mua silleen wait. Saanko me heti oikealle vai? Joo. Rathan saa aivan kauhean tietoflajaus. Pelkästään meidän huoneista, joista ensin väitettiin, että ne ei olisi ready. Sitten selitetään kauhean ajan kaikesta. Pintolaiset kun niitä on täällä joku 4, sitten niillä on yksi meini. Että oikeesti ei uskokaan miten paljon nää mun mutsi heillä nyt tulee olla taas tänään tulevilla videoilla. Nyt me haluttiin joku siivoja ottaa meidän huoneelle, koska me ollaan ihan hukassa, mutta siis meille väitettiin, että se huone ei ollut tosiaan siivottua ja mä kertaan itseään, niin kun mä oon ihan sekaisin, koska täällä tapahtuu koko ajan juttuja. Onks se nyt tää? Oh. Tällaisia taloja täällä on joku ties kuin monta. Ei hukku. Mikä? Mikähän se näistä on? Täällä on 2 kerrosta ja ihan oudot rappuset. Oi jessus. Nyt pitäis ottaa vähän niinku äidistä mallia. Seuraava sessari, jos saadaan nää laukut tonne ylös. Joo. Let's do this thing. Helppo. Helppo. Pistä vaan emoji. Joo, se sattui sen mennä ensin, mutta... Siis lähilukija oli tässä meidän avainjutussa. Selvä. Otetaan tää loukku täältä. Niin väitettiin, että tää ei ookin, mut sit tuli päätössä, että joo, itse ready, niin vissiin täällä on niinku just äsken käynyt siivottaa tää vastaavaa. Nyt mä rupeen kattoo, miltä tää huone näyttää, anteeksi, sviitti. Tommista. Laitais ovi kiinni, mä ohdistaa, kun se on auki. Täältä löytyy meidän sänkymä. No ei huono. Sitten vessa on niinku elämän A ja O. Valoa, kiitos. Ei sitten. Allas. Minä. Niinku aina. Suihku. Kilpailmeita ei niinku se oista oikeesti missään maassa enää nykyään. Se on harmi. Moderni WC-pönttö. Niinku kaikkia kiinnosti. Minä taas uudelleen. Mikä tämä on? Tän saa kiinni. Tän huoneen vähän siistii. Liuku, puu, ovi. Täällä on meidän parvekekki, mutta näyttää nyt nopeetään ensin. Elikkä siinä näette meidän... Tän sisustukseltaan niin erilainen, mitä mä olisin voinut odottaa. Mikä hemmetti tää on? Ladattava suihkea asia. Okei. Okay. Toi pöytä. Nyt mä jumitan tänne vedenkeitin. Joku taso, yms, pöytää, sohvaa. Kyllä te nyt tiedätte, mitä perusolkkarissa on. Taulua, taulutelevisiota, joka on itse asiassa jostain syystä erittäin vinossa. Mua vähän pelottaa. Se on tollasella hienolla tuolla kiinni. Tosossa, ja onks tää auki? On. Ai. Mitä vitsii? Onks tää... What the fuck? Tää on kokonaan meidän. Siis niinkun, come on! Parvekkeet on pieniä. Ei tämmösiä motherfucking isoja. Niinku tohon ottamaan aurinkoa. Okei, toi oli yllättävän iso. Mutta tässä tosiaan nyt meidän huone täällä kohteen minuuttiin nopeasti näytettynä. Niin kun... Täällä ei oo yhtään sakot. Ei yhtä mutta, ainutta. Mut joo, ei ollenkaan paha. Mä välitän nyt mitä tuolla takana huudetaan, mutta... Nyt saa valita kumpi sänky. Mikä tän nimmäinen? En mä tiedä. Täällä onks nää hyviä. On tää ehkä pitkään. Pool bar on auki nyt. Jälleen kun vartin. Meidän pitäis käydä lounastamassa. No mennään syömään, niin heti. No niin, katsy. Nyt on saatu oma avainkorttakin tästä näin ja... Joku niistä pitäisi olla tän alueen kartta, tai tän hotellin kartta, että me päästään sitten sinne syömään kuuluisesti. Tosi hyvä designi. En nyt rupee erikseen arvostelemaan, mutta tää siistillä. Mihin se kartta tuli? Tulee tuon ulkoisesti ihan kuolalla, mutta... Muut se jostain syystä olla tänä päivänä todella rankeana. Puoli 4. Vähän paksut suomalaiset oli taamiineet mulla vielä päällä, mutta ei ole nyt kauheita kiertä. Joo, ihmekystä ei sinne sähköä tullut, kun siinä on erillinen kortin pidikä. Mitä varten? Mä oon sitten testissä tällainen itärakennettu hodar, vaikka vaihtaa kiinni, niin joo. En voin ainakin sanoa, että tää oli 1/5 kuplalla maustettua vettä. Edellinen oli niin poskaa, että oikeasti nyt on vähän parempi. On täällä sprinttini kanssa. Tuli parkkitaan sitä yhteyttä waiterin, niin en mä jaksa tehdä sitä. Hyvä iloisesti hörpimään.
tätä sitä elämä hymyilää tyylillä. Joo, nyt on sit syöty, mä oon hirveellä lanteeksi. When you just terrible fucked up something. Vähän oudut ruokavalikoimat kyllä mulla oli nyt, mutta vettä haettu kämpällä. Mitä? Kaktuksi, et sä ymmärtänyt. Kaktus näyttää enemmänkin kaktuspuulle. Aika isolle sellaiselle. En mä tiedä, kämppä life. Istis. No niin, se kortti kannattaa sitten jättää tosiaan tähän. Mulla on nyt vesi, niin mä en voi, jotta saadaan valot tänne kämppään. Miten kun sieltä tuntuu? Nyt otetaan ainakin rauhoituttaa tähän aikaan. Joo, käy. Mä asun alkoon kello 4:30. Nyt. Ja vaan sen takia, että musta riikit meinaa kotkea. Niistä kyllä suoraan osa on jo kotkenut, mutta ei siis tänne matkan takia. Niin voisin ottaa tuosta fifistä nyt sitten selvää ja laitella sitä riikkejä. Tukka on ihana. Nää ohjeet osoittautuu aika lailla kusetukseksi. Sitten mä konnektasin. Sitten mä pystyn kuitenkin käyttää somea ja näin. Okei, en vappii. Siitä jostain syystä chatitkään ei kuulu. No, se johtuu siitä, että mä en ole tehnyt tätä vahvistusta. Mutta mä en pysty tehdä tätä vahvistusta. Joten niin kuin mitä? Mitä itse nyt, että jostain Googlen syöväreistä tää? Kun se siis toimii ihan niinku konnektorina. Mut niinku, this is the real shit. No niin, nyt kun tästä sen tätä varmaan 4 kertaa ja venasin hetken, koska olen kärsimätön, niin sit sieltä tuo Android Wifi, jotakin paskaa. No niin, tästä. Aikuskatkos. No niin, now you are logged in. Ainakin pitäisi olla. Looking good. Ja niin, se oli muuten se aikuskatkos. Meidän huoneemme numero on hirvittävän pitkä. 3237. Piti laittaa muistiin, koska en mä sitä kuitenkaan muistaisi enää parin tunnin jälkeen. No, sieltä nyt on se mehviä hallussa. Ihan noin parin sisään tuon jälkeenkin, mutta 3237 Atlantis, tervetuloa. Ei oikeesti. Saa död. Mä tosiaan nyt mukaan tässä sängyllä vaihteeksi. Mut se näkee aikin mut sit tänne ikkunan puolelle viimeen ajan takia, jees. Tässä nyt sit tulee oltuu. Mut se just lähti pihalla vähän tsekkaa, miltä siellä näyttää ja saadaan, että mä saan jäädä tänne, koska syistä syyhkäs vois käydä tossa jossain kohtaa. Mitä mä testasin sitä vettä, niin sit tää kyllä saa lämmintä, että mä en tiedä onko siellä vittu varaja rikki vai mitä hemmettiä. Mutta matkasöjät ois ihana saada pois. Se on kauhean nihkeä olla ja kyllä tiedätte. Ketä ei kiinnosta. Toinen mainittava asia, Dara is back. Siis tässäkin kun mä oon ollut, mä oon vaan silleen silmät vittu paattiset, ei jaksa liikkua näppärää kännykkää. No, sehän on mun tarjotekijää kylläkin, on 5 tunnin yö alla. Täällä kello tosiaan on vasta, anteeksi, 6:15. Ja Suomessa se on 7:30. Elikkä ei nyt siis hirveästi, mutta verrattuna... Ai vitsi, tää on pehmeä, en ois uskonut. Päivityspläjosta 20:09. Netti on perseestä. Mun silmistä näkee, että väsymys on olennainen. Olennainen. Läppimeemit on hauskoja. En mä tiedä. Ihmisillä huvikseen on ihan soiteltu ja ei tämmöistä loppujen lopuksi kova tuolla ulkona ollutkaan. Ja mä en ole itsekään ihan varma. En nyt lataa missä pitkästä alkaa. Koska miksipä ei. Just riittää. Kello 7. Mulla juuri avaudutaan siitä, että hänen on pakko mennä nukkumaan. Hänellä ei ole nääkä, mutta menemme silti syömään, koska sanon, että minulla on aina ilmainen ja ruoka kelpaa. 2017. Tajusin, että tää päivä on siitä ollut aika huono, että mä en oo päässyt fiilashortsikäleen vielä yhtään. Pitkillä mustilla, koko päivä. 5/5. Ja kylmää vettä tulee honosta, mä en jaksa. Kaista sitten! Vois käydä syömässä. Lisää. Sitten lähdetään tosiaan ruokaa, mitä tästä niin kuin tulee varmaan selväksi. Täällä on palmuissa hienot valot. En tiedä mitä näkyy, mutta me lähdetään porukalla nukkua oikeastaan. Tämän jälkeen oukaadu tuottolaan ryysistä meidän perseessä. Ruoka kyllä alkaa 30 minuuttia sitten, mutta... Niin, siinä on Atrium Restaurant. En kyllä tiedä. Lego. Mulla on sellanen wannabe puolipiertäjä olo. Yrittää piristyä, mut sit ei pysty. Sit haluu nukkua, sit haluu syödä, sit haluu yms. Elämä on vaikeet. Sinähän sä sanat tee editti oleks. Nyt on saatu hyvä paikka. Olko drinksut. Sitten lähetään me tästä sitä oivuksa. Fuck this shit. Onko vapaa? Tää pitää olla mikään varsinainen nälkä, mutta tuolla vähän sehän sattuu, kun mä näen noi pöydät. Niitä oli ihan hirveänä. Kumpa pitää... Silleen, että sä oot sotkella autossa tota... Varmaan tuota löytäminen. Pitää käyttää. Kiitos, kun Markun tarvitsit minut. Mutta mä en taas tiedä, miksi mä en oo muistanut, että pienempi on sillä salaatilla ja isompi ruokalusikka tai... Mikä harkotasta tässä olikaan? On sillä ruoalla. No, kai se näinkin käy. En oo hienosti mies tai edes nainen. Joskus siinä jotakin esittää. No vitsi, siis nyt pilahtaa luumua. Nyt vaan pilahtaa täällä menää. Täytyy kyllä sairaista safkoa, mutta ihan hyvä aula. Ei valitettavaa.
On. Tällaista näkyy, mä otan olla vähän sneak peekkiä. Mutsin kätkarvut, kädet haisee kuulemma kätkarvulla siellä vaan. Saanko mä espanjan kielenä LGTV yhtäkäs mittaa? Vaipa se sanoo. Hemmettiä. Saa varmaan copyrightit tästä, mut ihan sama. Ei vähän uskoa tähän. Melkein sano edustanut mukaan. Siis tyypit, mä en ihan oikeasti kestä tota mun tukkatyyliä. Tätä on niin ihanaa. Pari hari droppaa takki. Joo, ei tulis. Hyvää yötä vaan sinnekin. Ei nyt tai toimi. Mä kysyn, että meillä on hyvä huone. Kattia kanssa noin mitään toimi. Ei tullut hyvää materiaalia. No joo. On mulla täällä lamppu lohduttamassa. Siis tää on jotakin ihan kauheata. Siis väsymys on ollut päällä niinku reaalisesti viidestä lähtien. Niinku aina välillä tullut semmosia vähän pertempiä hetkiä, sit tullut taas huonompia pertempiä. Ja sit aina se sama väsymys iskee sinne takaisin. Sit taas niinku ei jaksa tehdä yhtään mitään. Sen takia myöskin tää ilta on ollut hyvin hiljaista täällä blogipuolella. Kiinni. Ei oo kuulunut musta paljon mitään, mutta koska mä haluaisin, että mulla täällä tullut varmaan puoli tuntia materiaaleja jästäs mun kanssa. Mutta tosiaan, mut se ainakin yritti mennä nukkua tos joku puolisen tuntia sitten. Akku loppuu myös ja kello on nyt about 9 paikallista aikaa. Ja mäkin oon tosiaan laittanut tämän päivän videon vihdoin viime purkkiin ja mennä itsekin nukkumaan, koska mä vahvasti tarvitsen lepoa. Kiitos päivästä numero 1 matkustuspäivästä JNE, millä nimellä sitä ikinä haluakaan kutsua. Ja sitten huomisen, elikkä toisen päivän parissa. Niin muutama myös siitä valittanut, että mä oon erittäin paskanen. Mä en jaksa tehdä nyt tosiaan yhtään mitään. Siis ihan vaan tietysti syystä. Mä en tiedä mitä mun kamara tässä kohtaa sarisi. Joten skipataan. Koska leisi. Siis tätä on oikein tehdä niinku lukuloppuna vaan tästä hyvää. Boi. Otetaan hän. Laitetaan tosta valo. Nice. Palaa alaspäin nyt se etussykkeeksi. Se on. Häiritsevän hiljainen lopetus.